Moris kaikki tässä Ville. Ootko sä valmis kyseenalaistamaan kaiken, mihin sä uskot ja olemassaolon perusperiaatteet? Okei, tällä videolla nyt ihan niin tapahdu. Mutta on jälleen aika sukeltaa uusimpien ja oudoimpien salaliittoteorioiden pariin, joten tällä videolla tulee nyt 5 uutta outoa salaliittoteoriaa. Aloitetaan kevyestä. Jos sulla on ollut Applen iPhone-puhelin jo vuosia, niin sä oot ehkä huomannut, että aina kun uusia malleja julkaistaan ja uusia päivityksiä tulee, niin se puhelin tuntuu hidastuvan ja takeltelevan. Maailmalla on jo kauan aikaa uskottu semmoiseen salaliittoteoriaan, jonka mukaan Apple hidastaa tahallaan vanhoja puhelimiaan aina kun uusi puhelimen malli julkaistaan. Tämä tietenkin sen takia, että uusien tuotteiden myyntiä voitaisiin edistää ja ihmiset saataisiin aina vaan päivittämään uudempaan malliin. Yhden vahvimman todisteen tämän teorian tueksi julkaisi aikanaan New York Times-lehti. Se julkaiseman tilaston mukaan aina kun julkaistaan uusi iPhone, Google haut hidas iPhone lisääntyy aivan merkittävästi. Ei tarvitse olla tilastotieteilijä, että huomaa nuo selvät piikit aina kun uusi iPhone julkaistaan, niin ihmiset hakee Googlesta yhä enemmän, että miksi ihmeessä mun iPhone hidastuu. Tämä salaliittoteoria sai vahvimman todistuksensa viime joulukuussa, kun Apple myönsi virallisessa tiedotteessaan hidastavansa iPhone ja uusien päivitysten myötä. Tässä harvinaisessa mediatiedotteessa Apple ei kuitenkaan antanut syyksen, että niiden myynti kasvaisi, vaan akkuongelmat. Applen mukaan litium-akku heikkenee iän myötä niin helposti, että aina kun julkaistaan uusi softa, niin vanhoja iPhoneja pitää vähän hidastaa, että ei tulisi akkuongelmia, kuten vaikkapa yllättäviä sammumisia puhelimille. Firman virallisen tiedotteen mukaan siis tämmöinen puhelimien hidastaminen itse asiassa pidentää noiden puhelimien käyttöikää, ei lyhennä sitä. Tämän tiedotteen jälkeen heräs valtava kohu ja iso kuluttaja-aalto ei uskonut Applen virallisia selityksiä, vaan syytti Applea edelleen siitä, että miksi ihmeessä te heikennätte meidän vanhoja tuotteita aina kun te julkaisette uusia tuotteita. Firma joutuikin julkaisemaan hyvin pian uuden mediatiedotteen, jossa se vakuutteli, että niin tämä virallinen selitys on totta. Käytännön toimenpiteenä Apple myös laski huoltopisteissään akun vaihtamisen hintaa, eli nyt se vanha hidastuvan akun voi käydä muutamalla kympillä vaihtamassa uuteen akkuun. Mut itseni tyytyväisenä iPhonen käyttäjänä tää ei ollut maksettu mainos, nuo tiedotteet kyllä vakuutti. Netti on kuitenkin pullollaan salaliittoteoreetikkoja, jotka ei tätä uskonut, vaan jotka uskoo siihen, että Apple ja muut yritykset heikentää omia tuotteitansa, jotta kauppa kävisi ja uusia tuotteita ostettais. 4. salaliittoteoria. Yksi tällä hetkellä trendaavista salaliittoteorioista on, että FEMA, eli Yhdysvaltojen hallituksen nopean toiminnan virasto, rakentaa parhaillaan keskitysleirejä ympäri Amerikkaa. Salaliittoteoreetikkojen mukaan tämä kriisinhallintaa erikoistunut hallituksen yksikkö on Obaman suostumuksella hankkinut $1 miljardin summalla hauta-arkkuja, joita on varastoitu näihin kyseisiin keskitysleireihin ympäri Yhdysvaltoja. Ideana on se, että näihin keskitysleireihin voidaan pakko vangita Yhdysvaltain kansalaisia sitten kun uusi maailmanjärjestys alkaa. Eli siinä vaiheessa, kun hallitus alkaa toimia totalitäärisenä fasistihallituksena, niin toisin ajattelijoita ja kapinoitsijoita voidaan laittaa näihin keskitysleireihin vangeiksi ja pakkotyöntekijöiksi. Monien mielestä näiden keskitysleirien olemassaolo on jo todistettu satelliittikuvien avulla. Erityisesti tämä verkossa laajalle levinnyt kuva on kuulemma otettu satelliittikuvana Wyomingin osavaltiossa sijaitsevasta keskitysleiristä. Kun tuota kuvaa tutkii tarkasti, siitä erottuu selvä vankilamainen aitaus ja vartiotornit. Kuvassa näkyy myös erilaisia työskentelyalueita, joilla tulevat vangit tuottaa hallitukselle erilaisia tuotteita. Tämä kuva kuulemma vuodettiin vahingossa kotimaan turvallisuusviraston kotisivuille, mistä se kuitenkin poistettiin tunnin sisällä, mutta joku sai sen sieltä haltuunsa. Nyt on kuitenkin niin, että näiden todistusaineistojen suhteen todellisuus on tarua tylsempää. Kun tämä satelliittikuva oli levinnyt netissä tosi laajalle, huomattiin hyvin pian, että tuo satelliittikuva on kyllä otettu vankileiristä, mutta ei Yhdysvalloista, vaan Pohjois-Koreasta. Kuva on peräsi erään ihmisoikeusjärjestön raportista, jossa parjastetaan Pohjois-Korean todellisia olosuhteita. Kaikki siihen lisätyt logot ja selitteet, jotka saa sen näyttää hallituksen asiakirjalta, on lisätty siihen jälkeenpäin, eli tämä kuva on selvästi väärennetty. Tämä salaliittoteoria Amerikan keskitysleireistä on syntynyt jo 70-luvulla, mutta viime vuosina netissä on selvästi joukko ihmisiä, jotka tekaisee todisteita tämän salaliittoteorian tueksi ja levittää niitä netissä.
Siitä huolimatta on olemassa iso joukko ihmisiä, jotka haluaa uskoa tähän teoriaan ja siihen, että Yhdysvallat eräänä päivänä tulee alistamaan omia kansalaisiansa pakkotyöhön keskitysleireillä. Kolmas teoria, revityt farkut on tällä hetkellä tyylikästä muotia. Mutta onko nämä farkut oikeasti vaan pelkästään muotia vai onko niissä jotain muuta? Turkkilainen hallitusta kannattava sanomalehti esitti viime vuonna, että vieraiden valtojen vakoojat käyttää revittyjä farkkuja kommunikoidakseen salaa toistensa kanssa. Tämän jutun mukaan repeämän sijainti tietyssä kohdassa farkkuja viestii toiselle vakoojalle jonkun salaisen sarjanumeron. Lehden jutussa väitetään, että tämä tieto perustuu Turkin tiedusteluviranomaisten selville saamiin asioihin. Ja korostetaan, että vieraat vallat ei tiedä, että turkkilaiset on nyt päässyt jyvälle tämmöistä salaisesta kommunikointikeinosta. Nyt on kuitenkin niin, että tämän kyseisen salaliittoteorian paljastanut turkkilainen sanomalehti Yeni Akit kuuluu kolmen kärkeen Turkissa vihapuhetta levittävistä lehdistä. Sen juttujen joukossa on ollut rankkaa vihapuhetta ainakin juutalaisia, armeenialaisia, kreikkalaisia, ateisteja ja seksuaalivähemmistöjä kohtaan. Lisäksi tämä lehti ilmeisesti tukee jollain tavalla joitakin ääri-islamistisia liikkeitä. Tämä ei myöskään ole ainut turkkilainen salaliittoteoria, vaan tuolta videon kuvauskentässä sä voit käydä lukemassa lisää teorioita, mitä Turkissa on esitetty. Ja nämä mielenkiintoisella tavalla linkittyy myös Turkin hallitusta tukevaan politiikkaan ja tämmöisen tietynlaiseen propagandaan ja epäluuloisuuden herättämiseen vieraita valtoja kohtaan. Mennään sitten sijalle 2. Yksi viime vuonna kauheimmista länsimaissa tapahtuneista terroriteoista oli epäilemättä Las Vegasin ampumiset. Eräänä lokakuisena iltana mies alkoi tulittaa konsertissa keskellä Las Vegasin strippia aseella, minkä seurauksena 58 ihmistä kuoli ja lähes 600 ihmistä haavoittui. Tämän hirvittävän tragedian tekijäksi paljastui amerikkalainen mies nimeltään Stephen Paddock. Edelleen monet asiat tuosta tapauksesta on hämärän peitossa, kuten vaikkapa ton miehen motiivit, ja tällä hetkellä esimerkiksi ton miehen aivojen jäänteitä tutkitaan Stanfordin yliopistossa. On aika tyypillistä, että tällaiset tragediat varsinkin Yhdysvalloissa herättää monenlaisia salaliittoteorioita ja epäilyksiä. Pelkästään jo tällaisten tapahtumien erikoisuus on omiaan jättämään kysymyksiä auki, ja jos esimerkiksi tekijän motiiveja ei tiedetä, niin nämä on tämmöisiä tyhjiä aukkoja, mihin salaliittoteoreetikot usein iskee. Moni väittää tällä hetkellä, että kun noista ammunnasta talletettuja videoita katsoo tarkemmin, niin niistä käy ilmi, että ampujia oli enemmän kuin vain yksi. Esimerkiksi tällä videolla ammunnan äänet kuulostaa siltä, niin kuin ne tulisi eri suunnilta. Tämän väitetään viittaavan sitten siihen, että kyseessä ei ollut vain yksittäinen ampuja, vaan joku organisoidumpi isku. Lisäksi usein viitataan tämmöiseen mysteerinaiseen, jonka eräs silminnäkijä väittää tunkeutuneen tuolla konsertissa eturiviin ja sanoneen, että tänä iltana me kuollaan kaikki. Silminnäkijän mukaan tämä mysteerinainen sanoi tämän lausuntonsa 45 minuuttia ennen varsinaista ammuntaa. Muun muassa nämä jutut on saanut ihmiset netin syövereissä kehittelemään salaliittoteorioita noiden tapahtumien oikeasta kulusta. On mielenkiintoista, että moni näistä teorioista nousee niin sanotun vaihtoehto-oikeiston kannattajien piiristä. Yhden teorian mukaan ton iskun toteutti Antifa-ryhmä, joka on tämmönen äärivasemmistolainen fasismia vastustava ryhmittymä. Toinen erikoinen teoria linkittää suositun talkshow-juontajan Ellen DeGeneresin mukaan tähän salaliittojen vyyhtiin. Siinä kiinnitetään huomiota siihen, että Ellenin tuotantoryhmällä on läheiset yhteydet firmaan MGM, joka myös omistaa tuon hotellin, jossa toi ammunta tapahtui. Tämän teorian keksijä huomauttaa, että ampujan huoneen kerroksen vartija Jesus Campos ei esiintynyt medialle ton ammunnan jälkeen ja peruu useita sovittuja haastatteluja, ikään kuin sitä sen media-esiintymistä olisi jotenkin kontrolloitu. Kun hän sitten lopulta tuli median eteen, niin se tapahtui Ellenin showssa, jossa hänen hermostuneisuutensa mukana viestitti jotain siitä, että Ellenillä on kontrolli tästä tilanteesta. Kaikista erikoisimman teorian mukaan ton ammuskelun toteutti salaisesti maailmaa hallitseva salaseura Illuminaatti osana veriuhrirituaaliansa. Tämän kyseisen teorian on esittänyt amerikkalainen salaliittoteoreetikko Sheila Zielinski. Hän kiinnitti huomiota erityisesti siihen, että tuo ammuskelu tapahtui pyramidin muotoon rakennetun Luxor-hotellin edustalla, mikä viittaa siihen, että kyseessä oli muinainen uhrausrituaali. Näissä Las Vegasin salaliittoteoreetikko
salaliittoteoriasta mielenkiintoista on se, että ne näyttää linkittyvän äärioikeiston epäluottamukseen hallitusta ja demokratiaa kohtaan. Moni onkin huomauttanut, että aika usein näiden teorioiden kannattajat on myös Donald Trumpin kannattajia. Siitä me päästäänkin viimeiseen outoon salaliittoteoriaan, jotka liittyy viime vuoden lopussa Los Angelesissa ja sen ympäristössä riehuneisiin poikkeuksellisin suuriin maastopaloihin. Thomas Fire nimellä ristitty maastopalo oli suurin modernin Kalifornian historiassa. Se tuhosi yli 1000 rakennusta ja sen takia yli 100 000 ihmistä jouduttiin evakuoimaan kodeistaan. Tämän palon rahalliset vahingot ja seuraukset liikkuu siellä 300 miljoonan dollarin luokassa. YouTubessa vähäaikaisesti syntyneen oudon salaliittoteorian mukaan nuo Kalifornian metsäpalot oli seurausta Yhdysvaltojen salaisesta asekokeilusta. Eräs YouTubettaja huomioi, että useissa kohdissa ton palon jäljet ja seuraukset näyttää hyvin valikoivilta. Joissain kuvissa on tilanne, että talot on täysin tuhoutuneet, mutta niiden ympärillä olevat puut ja metsät ja muut puitteet on täysin säilyneitä. Videon tekijöiden mukaan tämä viittaa siihen, että noi palot on syntynyt kohdistetusta energiasta, joka on ohjattu tietoisesti joihinkin tiettyihin kohteisiin. Videolla esitetäänkin, että nämä tulipalot on oikeasti seurausta pitkälle kehittyneen energia-aseen ison laaserin käytöstä. Kaliforniassa sijaitseekin National Ignition Facility-tutkimuslaitos, jossa tutkitaan ydinfuusion käynnistämistä suuritehoisen laaserin avulla. He on rakentanut tämmöisen laitteen, joka yhdistää 192 eri laaseria. Yhdistettynä nämä tuottaa yhteensä 500 triljoonaa wattia lasertehoa. Salaliittoteoria kuuluukin, että hallitus on kehittänyt tämän olemassa olevan teknologian jo aseeksi, jota Kaliforniassa viime vuoden lopulla testattiin. Onkin mielenkiintoinen yksityiskohta, että 80-luvulla Robocop-elokuvassa Kaliforniassa oli metsäpaloja, jotka oli laseraseen aiheuttamia. Mutta miksi tuota asetta testattiin juuri Los Angelesissa? No jos Yhdysvaltojen hallitus olisi tehnyt nämä testit ulkomailla, niin se olisi tietenkin tulkittu sodan julistukseksi ja sotaan tässä ei nyt haluta lähteä. Mutta mietipä tarkkaan, ketä Amerikan nykyinen päämies Donald Trump vihaa kaikista eniten. Totta kai Los Angelesissa asuvia ja vaikuttavia liberaaleja näyttelijöitä, jotka jatkuvasti hyökkää julkisuudessa Donald Trumpin kimppuun. Niinpä Los Angeles valikoitui Donald Trumpin silmissä sopivaksi paikaksi testata uutta superasetta. Alright, tässä tuli jälleen 5 suhteellisen uutta outoa salaliittoteoriaa, jota tuolla netin syövereissä pyörii. Mitä sä oot mieltä näistä salaliittoteorioista? Heitä tonne kommenttikenttään keskustelua, että uskoks sä näihin, jos uskot, niin miksi tai miksi sä et usko näihin. Voisin mielellään käydä siellä keskustelua teidän kanssa näistä. Mut kiitos oikein paljon, kun katsoit tämän videon. Jos sä haluat jatkossa salaliittoteoria-aiheisia videoita, niin paina peukkua ylös. Jos tulee tarpeeksi peukkuja, niin mä näen, että tämmöistä videoista mun kanavalla tykätään. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja tilaa vaikka mun kanava, jos et sä oo vielä sitä tehnyt. Me nähdään seuraavan videon parissa. Morjes!